Huomenta Mikko. Huomenta Tippa. Mikä fiilis on? No nyt on kyllä aika hyvä fiilis, mutta vähän semmonen pieni jänskennys, että saatais tää aika-ajonveto pois alta, niin päästäis olla vielä kisat mukana huomenna ja sit sunnuntaina. Eiköhän se mene hyvin kumminkin. Toivotaan. Nyt tsemppiä.
Ainakaan vielä, kyllä se varmaan on jossain. Aika mielenkiintoinen juttu. Mä luulen, että nyt vaan täytyy ottaa saada se auto käytyä läpi. Eikä siinä muuta kuin lähteä ajamaan. Entäs sitten nyt se, että kun kisapäivänä sulla on se keskipaikan mikä se on? Middle section. Niin, jos ajattelee vaikka verrattuna tämänpäiväisen Devil's Playgroundiin, se on varmaan aika vahva. Jos semmoinen keskisektori, mä luulen, että se tulee olemaan niin kaikista vaikea, se on haastavia joskus siinä. Siellä oli muutama tyyppi, kenen kanssa mä juttelin siitä, että jos se periaatteessa selviää sen, niin se on keskiosa yleisessä, niin siinä kaikki niin moottori joutuu kovin, siinä on nousuja ja niin eteen. Tietysti kuskille se on ehkä se yläosa kaikista vähemmän. Ei sitä pysty muistamaan, että tavallaan noilla ajokerroilla niin ei uskalla luottaa siihen, että muistaisi täysin kaikki. Jos se, niin se auto kestää sen keskiosan, koska se on se rankin juttu, niin sitten se täytyy vaan tulla se loppuun rauhallisesti. Se kaikista paras osuus niin Starletille on se alkuosa, koska siinä se ei vielä vaikuta se korkeus niin paljon tehoa. Sitten se on aika mukava ajaa. Siinä toisaalta se on aika nopeeta. Yleensä nopeat osuudet ei sovi tuolle Starletille, mutta mulla oli aika jo niin siihen nähden, mitä mä yritin, niin se aika oli yllättävän hyvä. Ja mä pystyn sitä kyllä parantamaan. On se aika uskomaton fiilis. Ja se oli hieno tänään se ensimmäinen kerta, kun pääsi sinne ylös ja siellä oli se oikea lippumies siinä, kun tullaan siihen piikille. Voi itse mikä fiilis. Aika uskomaton.